Olen Eelis Taskila ja tuun Rovaniemen palloseurasta. Olen toppari ja 04-ikäinen eli 18-vuotias. Joo, olen kyllä tosi tyytyväinen, että pääsin tänne Ouluun, että vaikutti tosi ammattimaiselta ja kunnianhimoiselta seuralta. Ja olen kyllä nähnyt viime kausilla, just esim. Viime kautena ja tälleen kun seurannut, että on kyllä niin kuin tosi hyvännäköistä peliä ja tälle ja fasiliteetit näyttää olevan hyvät. Ja oli niitä muitakin seuroja, mutta kyllä tämä oli niin kuin aika helppo päätös itsellä ainakin. Tavoitteita jalkapalloilla mulla on tietenkin tehdä tästä itselle ammatti ja se on just tässä tärkeää, että nyt kun pääsin tänne, niin se on niin kuin ensimmäinen askel sitä kohti. Ja ensi kaudella, jos tavoitteita pitäisi laittaa, niin kuin tietenkin pitää, niin mulla on, että kehittyä kokonaisvaltaisesti pelaajana eteenpäin joka osa-alueella ja uskon, että se sitten näkyy peliajassa liigassa. Itselleen kehityskohteita, niin just että kokonaisvaltaisena pelaajana kaikki osa-alueet paremmaksi ja tietenkin tämmöisiä fyysisiä ominaisuuksia ja muun muassa sitten puolustamista ja niin kuin pelin avaamista, kaikkia näitä perusjuttuja, mutta sitten jos niin kuin yksi osa-alue, niin varmaan tuommoinen fyysisyys. On kyllä niin kuin tosi iloinen fiilis, niin kuin sanoin jo aikaisemmin, ja niin kuin innolla odotan, että pääsee niin kuin paiskii hommia ja treenaamaan ja lähtee se arki siitä tästä kohta pyörimään, niin on kyllä mahtava tulla. Ja Oulu kaupunkinakin on kumminkin jonkun verran käynyt ja tälleen, niin ei ole kyllä niin kuin mitään kuin positiivisella fiiliksi. Joo, no kyllä mä tiedän Otso Liimata ja Danila Pulkakovin niin kuin entuudestaan niin kuin entisiä, niin kuin on tullut pelattua vastakkain.